My name is Maria Freeman. I'm from Finland and I'm director and maybe a little bit producer too. And I'm working on media business. I have own broadcaster company. Siis mä toimin mediabisneksessä ja suuri osa mun työstä liittyy romaneihin, mutta ei kaikki. Eli toi mediakampanja, minkä sä mainitsit, niin se oli nimenomaan, lähetettiin tarjous sisäasiainministeriölle, jossa haettiin mediakampanjaa, joka liittyisi romaneihin, tai tiedotuskampanja, joka liittyy romaneihin. Ja se oli nyt sitten taas työ, joka liittyy romaneihin, mutta aina ei ole. Uskon, että tuommoiset yksittäiset kampanjat ei missään nimessä voi yksinään vaikuttaa tai muuttaa asioita, ennemminkin niin, että ei voi kokonaan muuttaa asioita, mutta totta kai niillä aina vaikutusta on, ja etenkin jos on hyvin tehty. Tuossa meidän kampanjassa niin Suomessa asuu siis noin 5 miljoonaa ihmistä, ja tutkimuksen mukaan meidän kampanja tavoitti melkein 4 miljoonaa ihmistä, että kyllä mä uskon, että se jotain sai aikaiseksi.